Moi, mä oon Varboy ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Tänään on Tramppatemput osa 2 ja meillä on tänään mun kaveri mukana. Moi, mä oon Vili. Ja joo, nähdään trampalla. Vili tekee nyt soidin ja seuraavaksi tulee Valtti 360. Näytä soidi. Oi, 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 oi. Ländi. Valtti 360. Ai, aina kierrovolti. No niin, se oli hyvä ja... Niin, Valtti selästä. Ai. Joo, tässä oli meidän Tramppatemput tällä kertaa. Ensi video. Muistakaa tilata kanava. Moikka! Ja kiitos kun katsoitte.